Terve, terve kaikille ja tervetuloa Dragon Quest kolmosen maailmaan, jossa sankari Ortegan oletetaan menehtyneen vuosia sitten taistelussaan pimeyden ruhtinasta vastaan, mutta toivo elää, sillä hänen poikansa Fluojian jatkaa toimintaa kuitenkin tässä seikkailussa, jossa pääsimme aika hyvään alkuun tuossa, kun kävimme hakemassa Thieves Keyn tuolta Najimi Towerista. Ja nyt sitten olisi tarkoitus lähteä tutkimaan tällaista merenalaista luolaa, jota Reven kylän asukkaat sanoi, että sitä kautta yleensä sankarit lähtee reissullensa. Niin myös meidän täytyy sen kautta mennä. Eli sankari Fluojian Warrior Raxik. Rire on varas ja sitten meillä on Romu itse oikeutetusti mustana maagina. Ja tehtiin sillä lailla tymästi tuossa edellisellä kerralla, että teleportattiin ensin sinne Reveen. Ja unohdin just sen asian, että siellä Reevessähän ei pysty tallentamaan, niin meni sitten turhaan näitä warp-vingejä siihen, että hypittiin paikasta toiseen, mutta niitä saa kaupasta, niin ei muuta kuin sieltä warp-vingi vaan, ja Reeveen sieltä lähtee. Dragon Quest kolmosessa, kun on mahdollista teleportata kaupunkien välillä, ei tarvitse vain sinne niin kuin pääkaupunkihubiin lähteä, vaan että se on ihan vaan sillä viisiin, että nyt on suhteellisen hankala taistelu, kun tässä on näin monta vihollisjoukkoa. Koska me kerättiin noita minimedaleja, niin saatiin semmoinen ruoska, jolla sitten on mahdollista hyökätä isompaa vihollisjoukkoa vastaan kerralla, mutta tässä kun on nämä vihollisjoukot on nimenomaan sitten kaikki on ihan omat porukkansa, niin valitettavasti on sitten sillä viisiin, että pystytään vaan yhtä vihollisjoukkua kerrallansa vastaan hyökkäämään. Mutta loppujen lopuksi aika kivuttomasti sekin meni, ja sieltä Romu level 5 nousi, niin Ice Bolttikin opittu, ai että! Niin voidaan ruveta tykittämään nyt pikkusen terävämmin. Ja siitä heti otetaan Ice Boltti ensi esiintyminen. Katsotaan minkälaista lämää se saa näihin taikureihin tehtyä. Taikurit itsekin loitsii valitettavasti, niin no onneksi se ei kerinyt loitsia. Ice Boltti tekee hävyttömän mukavasti lämää, niin tästä on hyvä jatkaa, ja sieltä saatiin vielä Magician medal, hirviö medal. Joo, täällä on nytten se lampi, ellei tässä taisteluun, niin olisi tämä pääsy sinne lammelle, joka itse asiassa vie meidät tosiaan meren alta, koska me saatiin tuolta Reevestä semmonen magic bomb, jolla avattiin sitten toi luola tuolla järven alapuolella, joka sitten johtaa meidät toiselle mantereelle. Rirellä sen kun agility vaan kasvaa, niin kuin nyt Tiiffille vaan sopii. Niin, tämä on nyt se luola, mistä tästä räjäytettiin magic bombilla seinä, ja nyt saadaan sitten koko komeudessaan täältä arkusta Aliahanista lähteville kartta. Magic Map. Ja kattokaa ja ihmetelkää, kun mennään tänne valikkoon ja katsotaan Magic Mappia, niin täällä hämmästyttävästi muistuttaa ihan oikeaa tätä meidän oikeaa maailmaamme. Eli siellä on tuollainen luoteessa on tuolla toi Eurooppa, siellä on Suomikin oikein ja Norja ja Iso-Britannian saari näkyy ja Afrikka tuossa vasemmalla ja sitten Pohjois- ja Etelä-Amerikka ja Australiakin siellä on. Ja tää on tää Aliahanin saari, missä ollaan, niin en tiedä onko se sitten, pitäisikö sen olla Antarktis vai onko se niinku tommonen niinku oma Atlantis olematon
saari vai mitä ihmettä. Joka tapauksessa Cave of Enhancement vai mikä Tempt Cave tämä nyt sitten ikinä onkaan, niin tämä vie meidät sitten toiselle puolelle. Toiselle puolelle ja valtamerta. Ja täällä on heti on uusia vihollistyyppejä on mukana meiningeissä. Pitää nyt vaan tarkasti vahtia sitä, että ei kuolema korjaa. Meillähän ei ole siis parantajaa joukkueessa ollenkaan. Että herppiparannuksella nyt mennään ainakin toistaiseksi ja katsotaan mihinkä asti se kantaa. Ja sen takia justiin olisikin ehkä hyvä aika pikkusen pistää ainakin Raksille tosta herppiä ja sen jälkeen sitten vielä Romulle. Niin Romulla on muuten aika kivasti tuota helaa, niin en yhtään valita. Mehän otettiin sekä meidän Tiefille että sitten tälle mustalle maagille, niin otettiin tuota vitalityä enemmän kuin mitään muuta, niin sitä kelepaa kyllä sitten kurmoottaa näitä vähän heikompia osaisiakin, kun Flojien ja Raksit tulee olemaan kantamaan kaikista kovimmat nämä haarniskat. Mutta on tullut siihen tulokseen, että siis Dragon Quest 3, niin se kyllä, niin kuin voi sanoa, että se ehkä vähän niin kuin turhan paljonkin jopa, tai voi niin edes sanoa, että turhan paljon, mutta tuntuu, että erityisesti niin kuin just naishahmoille on paljon enemmän suojuksia ja parempia vielä, mitä on näille miespuolisille, että tästä voisi joku varmaan hyvin asioista hereillä oleva, niin voisi sanoa, että Dragon Quest 3 oli niin kuin feministipeli ennen kuin se oli muotia edes. En tiedä, kannattaisiko tuota Flojia enää parantaa, en tiedä. Kyllähän me pystytään sitten kesken taisteluakin sitten herppiä heittelemään, jos tuntuu, että se tulee ajankohtaiseksi. Niin, että tuli tiukka taistelu. Nämä Almirai Horny Hairit, niin nämä kannattaa kyllä pistää ehdottomasti pois päiviltä, koska ne on semmosia, jotka pystyy käyttämään sleepiä joukkueeseen. Ja tässä kohtaa, kun meillä nyt ei mitään resistanssia aivan mahdottomasti ole, niin se on kyllä se tilanne sillä lailla, että valitettavasti hyvin herkästi. Hyvin herkästi kyllä tullaan ottamaan status-ailmenttia itsehemme sitten. Okei, olkoon menneeksi, käytetään sitä herppiparannusta. No, käytetään sitten taistelun ulkopuolella. Ja noistakin tulee kyllä hämmentävän vähän kyllä experienssiä, jos ajattelee, että kuinka haastavia taisteluja on, niin. No niin, Romuki heittää viimeiset manapongonsa taivaan tuuliin ja sen koommin sitten pistetään liaskat. No, se on kyllä ainakin mukavaa, että tässä ei oo tullut sitä. Ai, pistinkö Flojien vielä kaiken lisäksi herbin? No, onneksi ei keritty käyttää sitä turhaan. Katsotaas tuolta toi Raksikki parannukseen. Not enough MP.
No, ei tää luola enää aivan hirveän kauan jatku muutenkaan, niin... Antaa nyt... Ei, nyt sieltä tuli se sliippi. Ai, onneksi Romu oli ainoa, joka nukahti, ja Romu on tällä hetkellä muutenkin semmonen... josta on vähite hyötyä. No niin, sinne meni sekin. Sekin raksikki sitten. Tuokin on kyllä niin ärsyttävää, että toi voi kutsua apua tuo Stingwaspi, mutta siinä on se hyvä puoli, että apuun kutsuttu Stingwaspi, niin se on huomattavasti sitten vähemmän HP. Oi, sieltä Fuojien. Ei, vitsit, justiin melkein juoksin tuohon rotkoon. Ja itse asiassa joo, mennään tänne päin. Ja sieltä tuli taistelu. Joo, Fuojiennäkin sai 3 strengthiä tuosta edellisestä levelapista, niin ei huono ollenkaan. Ja siis oikeesti tää, vaikka näitä on näitä random encountereita on näin paljon, niin en sillä lailla kuitenkaan pistä pahakseni, koska kyllä se on ihan hyvä saada nyt näitä leveleitä, koska seuraavat jipot, mitä me tässä ruvetaan tekemään tässä pelissä, niin ne on semmosia, mihinkä on mieluummin pikkusen korkeammalla tasolla kuin matalammalla. No niin, knife pässätään täältä. Kattokaa nyt, kuinka hienosti nousee Raksin hyökkäysvoima tuosta knifeista, niin ilman muuta annamme meidän kovimmalle iskijälle kovimman aseen myöskin. Katsotaan, saako Almirajin yhdellä iskulla nirhattua. Älä nukuta! Ei! On se niin väärin. Se tiesi se pupu Jussikka, niin se tiesi, että kenet kannattaa nukuttaa, koska nyt on Raksilla on kovat piipussa, niin... Ja vielä viimeinen solovaus ennen kuin päästään pihalle täältä, niin... Niin. Viimeinen random encounteri. Tietysti se on Almirajeja vastaan, niin saadaan kunnolla kurmoottaa. Näin. Ja leveli tulee. Ei tietenkään tullut. Ja me menemme itse asiassa tänne suuntaan. Sieltä Thiefkeyllä. Tuon asti olisi voinut mennä tuota, niin jos olisi halunnut, niin... Niin, ilman tuota Thiefkeytä sieltä Najimi Towerista, mutta onneksi meillä oli Najimi Toweri käytynä, niin päästään sitten eteenpäin. Ihanaa tuhulattua aikaa tämä tällainen. Kun päästään nukkumaan. Oi, että nyt tulee leveli kyllä. Kyllä, Rire level 7 sieltä. Vitalitit ja muut nousee vielä pikkusen lisää. Joo, itse asiassa tää ei taidakaan olla niin, että oltais meren alta menty, vaan me mentiin nimenomaan sitten tämmösen niinku shrinein kautta, jossa oli teleportti. Niin nyt me ollaan täällä, kattokaa, maailmankartasta hienosti selviää, että olemme siirtyneet tänne Italian saapasmaahan. Ja uskokaa tai älkää, niin tämän kaupungin nimi on Romaria. Eli Romali tässä versiossa. Tervetuloa Romarian linnaan.
Tämä on vain huhua, mutta Aliahanista pitäisi tulla sankari, joka päihittää demoniruhtinaan. Täällä on tämä, kun demoni lordin noususta on kuultu juttuja, niin täällä on yleinen moraali on laskenut kovasti. Täällä stadionilla on erittäin jännittäviä hirviötaisteluja. Joo, täällä voisi lyödä vetoa hirviöiden taisteluista, mutta me ei kyllä tulla aivan hirveästi lyömään vetoa täällä tämän pelin aikana. Tuletteko toisesta maasta? Toivottavasti ansaitsette paljon rahaa, että teille jää hyvä mieli tästä Romariasta. Jos haluatte katsoa tätä taistelua, niin laittakaa sieltä panokset tuonne tiskille. Tää on varmaan samaa mieltä kuin tuossa Kummeli Kultakuumeessa on noi Dille ja Jönssi, että milläs panoksella sä oot mukana? Et halua olla missään tekemisissä tämän kanssa, niin sit sun ei varmaan tarvitse kattellakaan. No niin. Eikä tuo ole edes ainoa hirviöareena tässä, mutta pitäisikö käydä täällä ihan nukkumassa? Hii, suolaiset 12 kultaa, mutta ei se mitään. Nyt mennään eikä meinata. Moon Herb, joka on siis paralyysin parantaja. Oi, demoni ruhtinasko on valloittamassa maailmaa. On kyllä vähän vaikea uskoa sitä. Mitäs täällä yläkerrassa on? Antidote, ei hullumpaa. Mitäs täällä on? Sinä tulet siis Aliahanista. Heti mä arvasin. Tuolla on Korvin kylä pohjoisessa. Joo, Korvin kylä eli Kasave eli Kanave. Toughness. Annetaas itseasiassa toi toughnessi, niin se on hard heart. Tai restless heart, sellainen avainesine, jolla pystyy, tai avainesine vaan aksessori, jolla saadaan vitalitya ylöspäin aika kivasti. Ei oo vissiin special book. Ui, se oli smart bookki oli siellä. Pitäisikö se antaa tolle meidän Romulle? Romusta tuli intelligent. Hienoa. Täältä käydään hakemassa Tiny Medal. Sitten, oliko täällä vielä jotakin etsittävää? Täällä ei ole vissiin käyty vielä. Ei ollut vaasissa mitään, mutta täällä oli Tiny Medal. Myös monta Tiny Medalia meillä jo oikein on. Asiat ovat kääntymässä huonolle tolalle, jopa täällä Romariassa. Kuninkaan pitäisi tehdä asialle jotain, mutta kun... Ui, leather-hattu. Mitäs, kenelle se laitetaan? Leather-hattu. Se meni saman tien Raksille. Olokot. Minä en osaa viheltää. Bobby, missä sinä olet, Bobby? Aika mennä kotiin. No niin, ja Romarian linna. Oletko sinä Aliahanista? Me olemme odottaneet sinua. Käydäs täältä hakemassa Tiny Medal. Minä olen kuullut tuulessa kuiskauksia.
kaukana lännessä on vielä Koryviäkin lännempänä on Samppane torni. Samppane torni. Ja siellä on lukko, jonka avaa ainoastaan Magic Key. Jota meillä ei vielä ole. Tuossakin on Magic Key ovi. Minä tulin sieltä Korvista pohjoisesta. Hirviöt hyökkäsivät kimppuuni matkalla ja minä menetin kaikki kauppatavarani. Bisnekseni on mennyttä. Ui, toukkeni. Kirjahylly. Cheat code activated. No poikani tykkää liian liikaa peleistä. Vaikka hän on nykyään kuningas, niin hän aina vaan jatkaa leikkejään. Joo, tästä lisää sitten myöhemmin. Ja kuninkaasta puheen ollen, pitäisikö mennä audienssille? Aliahanista. Vierailija. Voisitteko kuunnella hänen majesteettinsa pyyntöä? Minä olen kuullut, että Aliahan on kaunis paikka. Joten myös ihmisten sydänten täytyy olla kauniita. Tervehdys! Minä olen kuullut Ortegasta, sankarista. Siinä onkin sitten meidän experienssit ja tallennus pistämme tähän. No niin, minun täytyy pyytää teiltä palvelusta. Kandar-niminen Roisto on pöllinyt meiltä kultaisen kruunun. Se, joka sen hankkii takaisin, niin minä tunnustan sankariksi. Menehän, Fluo! Joo, me voitais oikeastaan sen verran meillä on varaa, että pitäisikö tehdä semmonen vaihtokauppa, koska. Tämä meidän sankari on sen verran heiveröinen, että se ei oikein kestä tuolla eturivissä välttämättä sinne, siellä paikassa, minkä me ollaan menossa, niin ostetaan tuolta pronssikilipi, annetaan se Raksille, että se saa vähän enemmän defenssiä, ja sen jälkeen sitten otetaan vaihto, reorder, Raksi, Fluo, Rire, Romu. Ja nythän on niin, että aittemeitä tarvitaan kyllä herppejä, nimittäin voitaisiin ostaa vaikka semmoinen 9 tsipaletta vaikka tosta alakuhuja bagiin. Katsotaan mihin asti noi herpit sitten kantaa. Ostetaan matkalta lisää, koska me lähdetään nyt erittäin vaaralliselle reissulle kohti Ashamin kaupunkia. Ja nämä viholliset on vielä sellaisia, joille me pärjätään, niin voidaan pistää vähän hanttiin, mutta sitten kun mennään tietyn pisteen yli, niin rupeaa tulemaan sen verran ilkeetä monsua vastaan, että niistä ei sitten voittoa näillä avuilla vielä tuukkaan. Joten niin pidetään varamme niin sanotusti. Lähdetään karkuun joka taistelusta, mikä vastaan tulee, vaikka se onkin hyvin harvinaista, että Dragon Questissä itseä korkeamman tason vihollisilta pääsis karkuun ylipäätänsäkään. Mutta, se on mahdollista. Ja nyt täältä ei Raksi, vaan Fluojien ensimmäistä kertaa parannustaikaa lähtee käyttämään. No niin, ja nyt kun mennään sillan yli, niin nyt rupeaa olemaan vaaralliset paikat, niin nyt juostaan joka taistelusta karkuun ja katsotaan mitä tapahtuu. Wild Ape on vaarallinen vastustaja, mutta sitten taas noi, mitäs noi onkaan? Onko ne sitten jotakin
Jestaksen lepakkokissoja vai mitä lienevätkään, niin he sitten tuota... He sitten tuota, niin käyttävät muistaakseni joku stop-spelliä tai jotain tämmöstä, niin ne ei ole niin vaarallisia. Catfly. Oi! Juostaan, kun vielä voidaan. Ja siellä se on. Nimittäin aavikkokaupunki Asham. Myös Ashalamina tunnettu. Ashalamia. Joo, suihkulähteestä ei saanut mitään. Mutta kaapista löytyy Puck Powder. Ei hullumpaa. Pakkohan se on nukkua, että saadaan noi Fluo JN:n magic pointsit täyteen, että kestetään aavikon ylitys. Tämä kaupunki on kuuluisa vatsatanssistaan, joten nauttikaa. Tervetuloa Ashamiin. Siitä on vuosia, mutta Ortega meni etelään avaimen perässä. Joo, kyllä se Ortega varmaan ilman sitä taika-avaintakin pärjäsi. Minä haluaisin olla hänen kaltaisensa mies. Tiesitkö, siellä läntisellä aavikolla, niin siellä on Isis-niminen valtakunta. Sinä et ole tuttu naama olleskaan. Mä annan sulle ohjeen. Jos ostat jotakin täällä, niin älä näytä siltä, että sä haluut, mitä täällä on myytävänä, vaan tuota niin ne yrittää sua vedättää ja ottaa sulta isoja hintoja. Joo. Täällä on nyt itellään aavikkoa ja vuoria pitkin, niin löydät sitten luolan ja rämeikön. Siellä vanha mies tietää jotakin taika-avaimen edesottamuksista. Joo, hyvä tietää, mutta ei meidän tarvitse sinne mennä. Eikä tarvittu edes henkiherättäjän taitoja. Hei, tämä on mahtava kaupunki, varsinkin öisin. Hei, anteeksi, tämä esityspaikka ei aukea ennen kuin aurinko laskee, joten älkää häiritkö harjoituksia. No niin, shake 'em ladies, 1, 2, 1, 2. Ei, minä epäonnistuin. La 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 la. No niin. Töihin siitä, älkääkä valittako. Sisko, en kestä, enkä pysty. Harmi, kun emme pysty laittaa tallennusta, koska nyt lähdemme tänne pelaamaan Game of Chancea, eli kuinka pitkälle päästään ennen kuin kuolema korjaa täällä. On niin, tämä on itse asiassa aika kiva. Aika kiva. Noin gas cloudit tekee suht pientä damagea, jos ne eivät käytä tuota blaze-hyökkäystänsä, ja sekään ei ole mikään aivan hirveän paha. Juostaas tästä. Ja nyt sitten pääsemme tänne aavikolle, jossa on äärimmäisen pahoja vihollisia. Toivottavasti ei tule kauhean paljon. No, Catflight on siitä tosiaan kivoja, että stop-spelliä käyttävät eivätkä välttämättä tee lämää ollenkaan. Niin juokseminen on mahdollista. Me nimittäin halutaan nimenomaan sinne Isis-kylään, joka on siis täällä semmoisen keitaan reunamilla. Ui, flamepede! Älä flamepede, sylje sitä tulta. Ei, Fluojien on mennyttä. Meidän parantajamme. On se niin väärin. No, käytetään sitten herppiparannusta, kun meillä kerran on sellaisia tyyppejä täällä. Oi, siellä se on. Keidas. Pääsimme keitaan luo, ja nyt ei ole hätäpäivää, koska voimme kiertää täältä tämän keitaan
kaupunkiin ja kaupungista sitten. Tervetuloa Isikseen, aavikkokaupunkiin. Ja kuollut faaraohan sen perusti. Sieltä Tainimedalla. Minä hävisin taas pikkusen rahaa. Tämä on stadioni, jossa hirviötaisteluja pidetään. Tervetuloa. No niin, täällä olisi toinen stadioni, missä voisi noita vedonlyöntejä harrastaa, mutta ihme sellaista. Oletteko te Alihanista? En ole ikinä kuullutkaan sellaista paikasta. Se on joku perähikiä. Joo, perähikiä. Kukaan ei laula naura Sokrakselle. Ehkä elämä on juuri niin kuin hän sen näkee. Tätä valtakuntaa hallitsee meidän kaunis kuningattaramme. Sä olet varmaan tullut tänne tapaamaan juuri häntä. Minä olen Sokras. Odotan iltaa ja kun on yö, niin minä kaipaan aamua. Vai että semmonen filosofia? Johan rupesi olemaan Tainimedaleja. Pohjoisen aavikolla, niin siellä on kuninkaiden hauta, pyramiidi. Minä en haluaisi mennä sinne, tai haluaisin mennä, mutta en uskalla, koska siellä pyhässä paikassa, niin se on useita tuhansia vuosia vanha. Jos niiden sen aarteisiin koskee, niin seuraa kirous. Voisitko herättää Fluon henkiin? 30 kultarahan pikkusummalla saadaan sitten Fluojien takaisin elävien kirjoihin. Eipä muuta tällä kertaa. Semmoinen pieni henkiherätys vaan tähän väliin. Agility Seed. Haluaisitteko kylmää vettä? Vesi on meidän aarteemme. Ai, kuinka herkullista vettä. Oli aivan kurkkukuiva tuon hirmuisten hirviöiden täyttämän aavikon jälkeen. Mutta kuningatar on kyllä tosi kaunis. Oli kyllä tosi kannattavaa tulla tänne. Brave Book. En tiedä, että pitäisikö toi Brave Book antaa tolle Fluojiennälle. En tiedä, se pääsisi siitä laiskuudestaan. Ei ollut dresserissä mitään. Boxer shortsit! Ui että, niitä harvoja vain miehille sopivia vaatteita tässä pelissä. Boxershortsit annetaan ehdottomasti Raksikille. Kyllä. Onko Romulla vielä tilaa täällä? No sillähän on vaikka muille jakaa. Ostetaan nyt vielä niitä herppejä. Annetaan Raksille. Ja sortataan tavarat. Sitten otetaan vielä herppi ja annetaan se Fluojiennälle. Senkin tavarat sortataan. Otetaanko vielä yksi herppi? Katsotaan, se nyt varmaan ainakin Rirelle sopii. Ei sovi, joten sortataan hänenkin tavaransa. Toisin sanoen, kaikki herpit menee tonne valikoihin. Päkissä on meillä täällä, voitais oikeastaan heti käyttää Agility Seed. Rirelle 2. Hienoa. Hienoa. Ja nyt sitten siirrymme linnaan. Linnaan ei niin vaan mennäkään.
Muinaisten kirjoitusten mukaan pyramiidi on täynnä ansoja. Olkaa varovaisia. Oh, tähän olette pelottomia, koska olette menossa pyramiidiin. Olkaa kuitenkin varovaisia. On paikka pyramiidissa, jossa loitsut eivät toimi ollenkaan. Ai, olette niin kovia jätkiä. Kuningatar varmaan mieltyy teihin yhtä paljon kuin minä. Sieltä saatiin lisää pelitoukkeneita. There was nothing. Bookshelfissä Defy-kirja. Okei. Okay. Pyramiidi on kuninkaiden hauta, kuninkaallisten hauta. Siellä on paljon aarteita. Siellä on käynyt varkaita saastuttamassa sitä kanssa vuosien varrella, vaikka kuinka monta! Ja muuten tarvittu käydä nukkumassa ollenkaan. Kuningattarellamme ei ole mitään pelättävää. Jopa demonikuningas hänen kauneutensa etenä edessä murenee. Me olemme kuningattaren kamarineitoja, ja tämä on kaikkien haluama rooli. Pyöreät nappulat ovat taikanappuloita, ja ne avaavat oven. Idän lännestä idän länteen ja lännen lännestä idän itään. Justihin joo. No anyway, pitäisköhän meidän kuitenkin pistää tallentaen. No niin, painelin vahingossa tuon Queenin puheen, mutta joka tapauksessa tallennus pystyy laittaa tähän väliin. Hän vain sanoo sitä, että ei tällä kauneudella mitään tee, jos ei tuota niin ole sisäistä kauneutta. No, käytiinkö me siellä innissä? Ei me varmaan käyty, koska Fluojienna oli siinä vaiheessa ruumiina. Niin. Tehdään nyt näin, että nukutaan tässä ja sen jälkeen lähdetään tosiaan sinne pyramiidiin, kun siitä pyramiidista on niin hirveästi tässä puhuttu. Ja täältä sitten pienen tommosen kiertotien kautta niin kävelemme tänne ja juoksemme jälleen kerran kaikista taisteluista pakoon ja toivomme parasta. Joo, tämä on tosissaan täynnä ansoja, tämä pyramiidi, joten jos tuohon keskelle astuisi, niin tipahtaisi kellariin, ja sitä me emme halua missään tapauksessa, koska se ei edistä reissua millään lailla. Oi että olisi ihana, oi että mahtavaa RNGtä päästä karkuun. Tätä pyramiidista me tullaan nimittäin hakemaan sen Magic Key, jota toi Ortegakin lähti etsimään siellä seikkailunsa alkutaipaleella. Mutta niin kuin toi sanoi, toi kyläläinen, niin hän tosiaan ei välttämättä tarvinnut sitä ollenkaan matkoillaan. Ja täällä on 4 painiketta, joita pitää painaa siinä järjestyksessä, kun se mies siellä sanoo, tämä kamaripalvelija tuolla siellä kuningattaren kamarissa. Ja pitää siinä järjestyksessä painaa. Ja me ei näitä taisteluita voida voittaa, ja sen takia tässä nyt katsotaan, kuinka moni näistä jää henkiin näistä meidän kavereista, vai pitääkö meidän yrittää uudestaan, kun meillä on tuolla kuitenkin tallennus tuolla. Tallennus tuolla kuningattaren luo isiksessä. Nyt on vasta Raksi kuollut, eli meillä on vielä suht hyvät mahdollisuudet tässä selvitä, kunhan ei tule aivan hirveästi näitä random taisteluita.
Sopivasti oli preemptive strike, niin päästiin siitä karkaamaan. Mutta päästäänkö tästä? Se voi ollakin työ ja tuskan takana. Mutta niin kauan kun meillä yksikin tyyppi on hereillä ja elossa, niin meillä on mahikset päästä karkuun. Ja herppejä on vaikka muille jakaa, niin otetaan tuolta herppi tuota Raksin ruumisarkusta ja sen jälkeen käytetään se. Ai niin, mutta Flojiennällä on parannusloitsukin vielä käyttämättä. Katsotaan, pystyykö se käyttää. Onko se tämä? Se ei ollut tämä kerros, missä tuota, niin loitsuja ei voinut käyttää. No niin, nyt tarkkana kuin porkkana. Siitä otetaan round button numero 2, round button numero 3 ja nyt sitten lisää random RNG:tä. Rire. Jos hienosti. Nyt enää yksi nappula pitäisi painaa, niin sen jälkeen tämä homma olisi. Minkä takia en parantanut? Miksi en parantanut Rireä? Ei. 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 Romu, sinä olet viimeinen vartija. Jos. Mutta Romu, sä et kyllä varmaan selviä. Selvisit vielä. Sieltä painettiin round buttonia ja nyt saadaan ovi auki. On kyllä todella pienet todennäköisyydet, että Romu tästä voisi selvitä, mutta yritetään kuitenkin. Romu, sinä olet ainoa toivomme. Ei Romu, älä kuole. Ei Romu. Ei. Romu nukahti ja sen koommin hän on mennyttä. Goodbye. Huomattavasti paremmat rollit. Katsotaas, kaikki on hengissä. Ja vielä parannusesineitäkin on jäljellä, joten katsotaan mitä tapahtuu, kun paetaan tänne. Käydään tuolla ensin täällä, että resetoidaan tää taistelukountteri ja sen jälkeen sitten täällä ylhäällä auennut ovi ja ei hirveä määrä mummyjä. Katsotaan mitä tapahtuu. Pelottaa jo valmiiksi. Ei Raksi. Ei Fluo kuoli. Ja Raksi kuoli. Siellä on... selvittiin. No niin, Rire ja Romu hoitaa homman kotiin, kun saadaan Magic Key. Noin hienosti. Sitten Vitality Seed. Sehän me annetaan... Annettaisiko me se vaikkapa justiin sitten Raksikille, kunhan herätetään se ensi henkiin. Jotta nyt vaan jännittävä loppusilaus. Nimittäin katsotaan jäädäänkö henkiin, kun lähdetään kartoittamaan pikkusen vielä lisää tätä meidän pyramidia. Rire ja Romu on kyllä kovia jätkiä, mutta nekään ei välttämättä selviä kyllä pidemmän päälle. Selvisivät! Vielä maikset. Täältä nimittäin uudella mätsikkiillä ei avata yhtäkään arkkua, koska niissä miksi en parantanut? Miksi en parantanut? Rire, sinä olet viimeinen. Viimeinen olien kortemme. Noin, katsotaan mätsikkiillä. Noista tulee muumiotaistelu jokaisesta arkusta, niin en mä avaa yhtäkään. Sen sijaan täältä avaamme tämän ja otamme täältä Flash-suitin, joka on siis siinä mielessä hauska suitti, että se käy pelkästään Chesterille.
Ja näköjään hyppäsin sitten... Ai niin joo. Eihän täällä pystykään täällä luolaston sisällä tuota käyttämään tuota. No pystyisikö tässä käyttämään warp-wingiä? Koska siis isikseenhän minä halusin enkä mihinkään. Mitä? Ei voi käyttää sitä tässä tuota pyramiidissa. On se niin väärin. No pystynkö käyttää edes täällä aavikolla? No nyt sitten! Jotakin edes, niin päästään näiden meidän hauta-arkkujen kanssa tänne kaupunkiin parantamaan. Ei hyvää päivää. Kyllä oli niin taas kuumottava reissu, mutta sitä mitä lähdettiin hakemaan, niin sitä saatiin. Mutta missä täällä nyt oli se koko parannuskirkko täällä Iisiksessä? Täällähän se on. Nyt parannetaan nämä kaverit. Tai siis herätetään henkiin. Sopivasti taitaa mennä kaikki meidän rahat näiden kavereiden henkiin herätykseen. Sen jälkeen päästään oikeasti nauttimaan näistä työmme hedelmistä, että mitä nyt ollaan saatu. Nimittäin toi Magic Key on tässä kohtaa, kun Romarian kuningas antoi sen tehtävän, että me lähdetään jäljittämään sitä varasta, joka sitä kultaista kruunua on pöllinyt, niin se olisi niin kuin oikeastaan se, mihin suuntaan tässä on niin kuin pitäisi mennä tässä tarinassa. Mutta koska tämä Dragon Quest 3, niin kuin niin moni muukin Dragon Quest-peli, niin on oikeasti avoimen maailman peli, niin sä voit mennä vaikeimmille alueille, jos vaan haluat. Ja tässä tapauksessa me päätettiin, että mennään ensimmäisenä tonne pyramiidiin etsimään Magic Key, ja nyt meillä on todella korkeatasoista tavaraa on saatavana. Ja sen johdosta sitten kuljemmekin täällä pikkusen matkaa ympäri tätä, mikä tämä nyt onkaan ikinä, keidasta, koska me haluamme tänne yön saapuvan tänne maailmaan, mutta emme halua kuitenkaan taisteluja, koska emme ole vielä saaneet varusteita sellaisia, joilla täällä oikeasti pärjäisi, eikä myöskään tasot ole sellaiset, millä täällä oikeasti pärjäisi, joten toivotaan nyt, että ei tule kuolemaa tässä taistelussa, koska tallennusta ei tosiaan ole. Olin vähän varomaton. Yö laskeutui. No niin, eihän siinä mennykään kuin taas. Ties kuinka kauan. Minä olen Sokras. Odotan aamua tulevaksi. Olisipa aamu. Sieltä saatiin toinen fiksu kirja. Mutta mikä tärkeämpää, kun on yö, niin... lähdemme raidaamaan tätä Isiksen päälinnaa. Täällä on nimittäin Magic Keylla aukeavia ovia tässä. Sieltä löytyy 72 kultaa, ai että! Sitten Intelligent Seed Raksille. Ruby Ring. Silk Dress, joka menee sopivasti tänne. Vaihdetaan se Rirelle. Ja kattokaa nyt sieltä 37 defenssiä saadaan Rirelle. Mitä muuta? Tiara! No sitä me emme laita, me myymme sen. Vaikka se onkin hyvä suojus, mutta parempaa on luvassa. Sieltä löytyy 80 kultaa ja Life Acorn. Katsotaas heti, minkälaisia rolleja meille tulee näistä meidän Hint Seedistä tulee Romulle. 3, aivan mahtavaa. Entäs Life Acorn? Annetaan se Fluo ja... 3, aivan upeita rolleja tuli, kyllä kannatti.
Kyllä kannatti. Ja nyt sitten mennään, kuulkaas, nyt kun on yö, niin me päästään audienssille tänne kuningattaren chamberiin. Ja tietysti Magic Keyinkin siihen tarvitaan. Ei, älä herätä minua! Teidän korkeutenne, mikä kunnia. En tiedä, miksi olet täällä, mutta sinun täytyy lähteä välittömästi, etteivät huhut ala lisääntyä. Ei, täällä on mies! On mahtavaa, että tulit tapaamaan minua täällä uteliaiden silmäparien tuolla puolen. En voi auttaa teitä mitenkään, mutta annan lahjan kuitenkin. Katsokaas lattialle sänkyni ympärillä. Ja sieltä Wizard Ring. Upeeta. Ja nyt sitten, katsotaanpas, pystytäänkö me menemään. Tällaiseen luolaan täällä linnan alapuolella. Starry Ring. Sinäkö häiritset untani? Joo. Sitten sinä otit myös, mitä minä laitoin tonne arkkuun. Joo. No koska olet niin rehellinen, niin ole hyvä, saat sen. Se oli ennen minun, mutta nyt se on sinun. Näkemiin. No niin. Missä se vielä Starry Ring? Siitä Acility nousee aivan mahtavasti. Ja me annammekin sen meidän nopeimmalle hahmolle, eli Rirelle tänne. Sieltä saadaan Starry. Tiaran voisi laittaa, mutta parempaa on luvassa. Tuolla on Wizard Ring, se annetaan Romulle. Se siltä siitä saa lisää. Oi, se oli Vitality Seedikin. Sehän me käytetään tosiaan Raksiin. Ja sieltä tulee rolli. Kaksi voisi olla parempaakin, mutta... Mutta tolla mennään. No joo, nyt siirtykäämme näillä puheilla sitten, jos meillä warpwingejä vielä löytyy. Löytyyköhän meillä niitä? Saa sanoa, mutta joka tapauksessa käydään, niin täällä olla varaa nukkumiseen, joten... Warpwingiä vielä. Ei oo warpwingiä. Eikö onhan meillä kultaa, kun me saatiin niistä arkuista hyvänen aika. Unta vaan pallohon. Näin. Ja nyt sitten ostetaan täältä. Kyllähän täällä nyt myydään warpwingejä täällä kaupungissa. Sinä myyt niitä. Warpwingejä, kiitos. Ostetaan koko rahalla, koska me tullaan saamaan massia ihan kiitettävästi tässä muutenkin matkan varrella. Niin nyt sitten heitämme Warpwingin ilmaan. Ja lennämme Aliahaniin. Nimittäin sielläkin on taika-avaimella avattavia arkkuja. Ai että, nyt tämä tosiaan nämä rupee maksamaan itsiänsä takaisin nämä pyramiidikeissit. Sankari Ortega auttoi minua usein. Minä en kerro, vaikka otattekin nämä arkut itsellenne. Lune, eli Rune Rod. Strength Seed. Agility Seed. 128 kultaa. No,
Otas nyt se arkku. 336 kultaa. Ja Hero Ring. No niin, katsotaanpas. Raksikille kyllä sopisi toi Hero Ringi, koska siitä saa lisää tuota attackia. Sinne. Noin, nyt se on kova jätkä. Strength seedia käytetään raksikkiin. Yksi vain! Voi voi voi. Agility seed. No, onkin ollut vähän turhan hyviä rolleja tähän asti. No niin. Ehkä me nyt kuitenkin laitetaan sille Rirelle ne se tiara. Paitsi että tykkään kyllä tosta Starrystä. Me myydään toi tiara. Niin se menee. Ja nyt, täällä ei sitten tainnutkaan olla enempää ovia Magic Keyn avata. Joten voidaan rauhallisin mielin käydä viemässä meidän minimedalit tälle minimedalin kerääjän ukolle, joka on täällä edelleenkin täällä kaivossa. Ja hänen antamansa toi palkinto, mikä tästä saadaan, niin kuin näihin tavaroihin verrattuna, mitä meillä tällä hetkellä on, niin se ei ole edes niin hyvä. Elikkä 12 minimedalia ollaan ja saadaan Garter Belt. Ja tuota niin sit kun saadaan 20, niin sit saadaan bumerangi. Niin, Garter Beltti on täällä ja tuota niin sitä vois, sen vois, sitä ei voi käyttää muuta kuin Rire. Mutta onko nyt niin, että se... Katsotaas nytten. Joo, sitten se syrjäyttää ton Starryn. Kyllä mä mieluummin sen laitan. Harmi, kun sitä ei voi kukaan muu käyttää. No, myydään se. Lisää rahaa, niin se ei ole koskaan pahitteeksi. Koska nyt lähdemme sitten täältä Warpwingin avulla ihan takaisin Romariaan. Ja siitä Romariasta sitten lähdemme seikkailemaan kohti sellaista kaupunkia kuin Portoka. Ja tää onkin justiin nyt mielenkiintoista, että se, että vaikka me ollaan saatu todella hyvää tavaraa, niin tasot ei ole noussut yhtään, joten ei ole yhtään niin kuin sanottu, etteikö näitä taisteluita kannattaisi ottaa vakavasti. Joten tosiaan parannustajat ja muut tämmöiset niin kannattaa pitää mielessä tässä, kun matkaa tehdään, että ei voi soitellen mennä sotaan. Että noita parempia aseita niin on vasta tulossa hetken perästä, kun täältä kävelemme Portogaan vievää reittiä. Ai niin, täältähän sinne mennään. Portokaa kohti, ja siellä on uusi kuningas, uusi kuninkaan linna, ja minkälaisia vihollisia täältä, hiilereitä. Voisikohan näistä päästä karkuun? Pääsi kuin pääsikin. Portokaan pääsimme, ja Portokassa teemme nyt nämä pitkälliset kaupustelujuttumme, mitä lähdettiin tekemään. Eli emme suinkaan osta, vaan lähdemme myymään. Täältä ensimmäisenä heti myydään DeFi. Sitten lähdetään tästä. Meillä ei ole Chesteria mukana, niin voidaan myydä sen flässisuitti. Myydään Smartti. Ja Rupiringi myydään myöskin, koska se
Todellakaan ei. Ui, kattokaa nyt mikä hinta. Sitten sä myyt sieltä Travellerin paidan. Rire voi myydä tiaran 3700. 12 tonnia yhtäkkiä meillä. Carter Beltistä 975. Ja sitten Romu ei myy Wizard Ringiensä. Ja nyt ostetaan sitten. Elikkä me ostetaan Steel Sword se Raksikille. Mahtavaa. Sitten ostetaan Steel Whippi, niin ostetaan se sekä Fluonin, Fluojiennälle, että sitten Rirelle. Sitten voitais ostaa täältä Iron Suitti Raksikille. Iron Suitti voitais ostaa myöskin Fluojiennälle. Sitten täällä on ihanasti ja meillä ei sitten no pitäisikö ostaa Iron Shieldi Rirelle Black. Joo, ja myydäänkin se hame pois. Kilpi. Fluojiennälle. Noin. Nyt meillä on aivan hirveä mahtavat. Ai niin, voidaan myydä vielä noi. Mitä me täältä hommattiin. Elikkäs knife lähtee, bokserit lähtee. Kopperi lähtee. Travelleri. Jotta silkhameesta noin paljon. Ja sitten vielä toi spaini. Joo, noin hyvä. Ja sitten Romulle otetaan tuolta vielä Raksilta toi Lunerotti, niin saadaan sillekin vihdoinkin joku ase. Ah, siinä oli oikeastaan kaikki, mitä halusin tältä erää nyt toistaiseksi. Käydään tämä Portokan edesottamukset seuraavalla kerralla. Sen sijaan nyt siirrymme suoraan tänne kuninkaan neuvonantajalle tallentamaan. Ja seuraavalla kerralla sitten Portoka, kaupungin nimikin selviää, miksi se on sen niminen. Mutta tällä kertaa täältä tähän, olipahan reissu sinne pyramiidiin, mutta onpas hyvä, että se on saatu tehtyä. Kiitos kaikille seuraamisesta ja toivotaan, että hetken aikaa on helpompaa tuommoisen pienen sakkoringin jälkeen tässä pelissä. Mutta en lupaa mitään, ensi kertaan ja se on moi.